No niin, terve vaan kaikille. Mä oon Kari Kallioharju Tampereen ammattikorkeakoulun talotekniikan koulutuksesta ja kuten otsikkokin kertoo, on tämän esityksen aiheena valo ja ihminen. Esityksessä kerrotaan, mitä valo on, miten se vaikuttaa ihmiseen ja miten valon määrä ja laatu määritellään. Nämä asiat on hyvin oleellisia ymmärtää ennen kuin voidaan puhua ylipäätään valaistuksen energiatehokkuudesta. Valo lienee eräs tärkeimmistä sisäolosuhteista, koska valo mahdollistaa näkemisen, jonka avulla normaaliasti omaava ihminen aistii noin 80% ympäristöstään. Valo vaikuttaa myös merkittävästi ihmisen mielialaan ja hyvinvointiin, ja lisäksi valo tahdistaa meidän sisäisen kellon. Edellä mainituista syistä johtuen onkin ensiarvoisen tärkeää, että toimintaympäristön valo-olosuhteet ovat käyttötarpeeseen soveltuvat ja riittävän laadukkaat. Valon tarve on siis aina perusteltua ja valaistus kuluttaa aina energiaa, mutta sen käytön tulisi olla suunnitelmallista ja järkevää. Jotta voidaan ylipäätään puhua valosuureista, valon laadusta, valon vaikutuksista, niin meidän pitää ymmärtää, että mitä valo on. Joten aloitetaan siitä. Eli mitä valo on? Valo on sähkömagneettista säteilyä. Se on hyvin pieni osa sähkömagneettisen säteilyn koko spektristä, välillä noin 380 nanometriä viiva 760 nanometriä. Ja kun 380 nanometrin violetista valosta lähdetään lyhyempien aallonpituuksien suuntaan, tulee vastaan UV-säteily, jonka jälkeen röntgen säteily, gammasäteily ja kosminen säteily. Ja 760 nanometrin punaisesta päästä, kun mennään pidempiin aallonpituuksiin, niin ensin tulee infrapunasäteily, sitten mikroaallot, radioaallot ja riittävän pitkälle, kun mennään, niin sieltä tulee sitten jopa 50 Hz verkkosähkön taajuus. Tässä kuvassa on esitetty paremmin toi näkyvän valon alue, joka kuten aiemmin mainittiin on hyvin pieni osa koko sähkömagneettisen säteilyn spektristä. Tällä näkyvän valon alueellakaan ihmissilmä ei näe kaikkia valonvärejä yhtä herkästi, vaan esimerkiksi päivällä ne nähdään tämän kuvassa esitetyn spektriherkkyyskäyrän mukaisesti. Näemme siis kellanvihreät valonvärit paljon herkemmin kuin esimerkiksi sinisen ja punaisen valon. Tämä tarkoittaa sitä, että esimerkiksi sinisen tai punaisen LED-lampun pitää säteillä moninkertaisella sähköteholla verrattuna vihreään LEDin, jota kaikki näyttävät silmäämme yhtä kirkkaalta. Silmän toiminta ja toisaalta myös valkoisen valon tuottotapa ovat syyt sille, että emme voi puhua ja vertailla valon määrää ja lamppuja wattitehona, vaan tarvitsemme siihen erilliset valosuureet. Valosuureita käsitellään tässä luennossa sitten myöhemmin. Mitä sitten on valkoinen valo, jota ei kuvastakaan ollenkaan löydy? Jos katsotaan esimerkiksi Wikipediasta kuvaus valkoiselle valolle, on vastaus, että valkoisessa valossa on kaikkia valon värejä. Se on tavallaan oikein, sillä se on yksi tapa tuottaa valkoista valoa. Esimerkiksi halogeenilamppu on sellainen valonlähde, joka lähettää kaikkia valon värejä. Suuri osa nykyisistä valonlähteistä ei kuitenkaan lähetä jatkuvaa tasaista spektriä, vaan valo tuotetaan usein muutamien värien yhdistelmillä, joiden summa näyttää silmämme valkoiselta. Mutta jatketaan tästä keskustelua seuraavalla kalvolla. Valkoista valoa tuotetaan siis useimmiten nykyään usean eri värin yhdistelmänä. Hyvä esimerkki varsin piikikkäästä valonlähteespektristä on loistelamppu. Esimerkiksi tässä kuvassa on esitetty tuommoinen tyypillinen lämpöisen valkoisen loistelampun lähettämän säteilyn spektri. Ja tämä näyttää meidän silmään siis semmoiselta kellertävän lämpöisen valkoiselta. Tässä kuvassa sitten puolestaan on esitetty tyypillinen valkoisen LED-lampun säteilyjakauma ja niin kuin nähdään, niin ei tämäkään millään tavalla tasainen ole. Nyt kun katsottiin noita valkoisen valon nykyisiä tyypillisiä tuottotapoja, niin on hyvä myös huomata se, että tuo nykyinen valkoisen valon tuottotapa on aina suoraan kytköksissä myös sen valon väriin ja värintoistoon. Eli ensinnäkin se valkoisen valon väri tai sävy riippuu siitä, millaisia valon värejä sen tuottamiseen on käytetty. Mitä enemmän on käytetty punaisia valon värejä, sitä lämpimämmästä valosta puhutaan. Eli punertavan tai kellertävän sävyinen valo on siis lämmintä ja sinertävän sävyinen valo on kylmää. Ja noita erivärisiä lampuja on esitetty myös tämän kalvon kuvassa, mutta
näitä värilämpötiloja ja muutenkin valon värimittareita käsitellään tuolla myöhemmin vielä paremmin. No mutta sitten toinen juttu, energiatehokkuudenkin kannalta hyvin oleellinen asia on valon värintoisto. Ja valonlähdehän toistaa siis kaikki ne värit, mitä se itse lähettää, jonka vuoksi esimerkiksi jatkuvan spektrin säteilevä halogeenilamppu on lähes täydellinen värintoistaja. Loistelampuilla ja ledeillä värintoisto ei ole ikinä täydellinen tai siis 100-prosenttinen, vaan ne toistaa toisia värejä sitten aina paremmin kuin toisia. Mutta oleellista on myös huomata se, että se valonlähteen värintoistokyky on myös suoraan kytköksissä sen energiatehokkuuteen, eli mitä parempi värintoisto, niin sitä huonompi energiatehokkuus. Lamppujahan saa nykyään erilaisilla värintoistoilla ja valaistustandardit antaa tiettyjä minimivaatimuksia värintoistoille eri tiloissa, mutta on siis hyvä tietää, että jos tilaa halutaan standardiarvo ja parempi värintoisto, niin nousee samalla se valasimien määrä ja sitä kautta valaistuksen energian kulutus. Tämä valon värintoistokin käsitellään sitten vielä paremmin myöhemmin tässä esityksessä. Ennen kuin mennään valosuureisiin näkemisen kannalta, niin tarkastellaan hieman valoa ja hyvinvointia. Valo ja näkemisen yhteyshän on nimittäin monelle selvää, mutta moniko meistä tietää, että valo vaikuttaa ihmisen mielialaan ja vireystilaan ja tahdistaa esimerkiksi sisäisen kellomme. Näitä elimistön muita valon kytköksissä olevia toimintoja valo ohjaa kuvassa esitetyn näköelimistön ei-näköaistimusta synnyttämän järjestelmän avulla. Järjestelmä fotoreseptoreina toimii silmästä 2000-luvun alkupuolella löydetyt fotoaktiiviset gangliosolut, jotka on erityisen herkkiä siniselle valolle. Eli sinisen valon merkitys kaikissa ei-näköaistimusta synnyttävissä toiminnoissa on merkittävin. Ilman valoa ihmisen sisäinen kello kävisi esimerkiksi keskimäärin 24 tunnin ja 11 minuutin vuorokautta, eli ilman valoa ihmisen sisäinen kello jätättäisi koko ajan. Sisäisen kellon tilapäiset sekoamiset näkyy toisilla edelleen vuosittain, kun päivän tasaajan vuorokausivaihteluihin miljoonien vuosien aikana rakentunut ihmiskeho ei Suomen pimeässä syksyssä saa riittävästi oikeanlaista valoa, ja ihmiselle tulee kaamosväsymystä tai jopa kaamosmasennusta, ja hiilihydraatteja kuluu ja väsyttää. No, millainen valo sitten ylipäätään piristää ja pitää mielen virkeänä, ja millainen valo rauhoittaa? Lyhyesti sanottuna kylmän sävyinen sinistä valoa sisällään pitävä valo piristää ja pitää mielen valppaana ja lämmin punasävyinen valo rauhoittaa. Tämähän on pääteltävissäkin melko helposti, kun tarkastellaan päivän tasaajan ympäristöä, johon ihmiskeho on miljoonien vuosien aikana sopeutunut. Auringon nousu- ja laskuaikoina valo on vähän ja se on lämmin sävystä ja päivällä sitten taas, kun pitää olla valppaana, valo on paljon ja se on kylmäsävystä. Ja yöllä sitten, kun ihmiskeho lepää, ympäristön tulisi olla pimeä. Että pienikin määrä sinisävystä valoa yöllä sekoittaa sisäisen kellon toimintaa ja aiheuttaa esimerkiksi univaikeuksia ja hormonitoiminnan sekoamista. Siksi esimerkiksi nukkumaan mentäessäkin tulisi välttää näyttöjen, kuten kännyköiden katselua, tai niissä tulisi sitten käyttää jotain sinistä valoa suodattavia, esimerkiksi ohjelmistoja. No mutta mennään sitten valosuureisiin, eli valoon ja näkemiseen seuraavaksi. Tarkastellaan ensin kootusti oleellisimmat valosuureet. Ensimmäinen oleellinen suure on valovirta, jonka yksikkö on lumen. Lumen arvo kertoo lampusta lähtevän näkyvän valon määrän, eli se on ainoa arvo, jolla voi vertailla eri lamppujen tai valasinten valaisukykyä. Lumen arvo löytyy aina lamppupaketin kyljestä tai valasimen teknisistä tiedoista. Lumeneitahan hyödynnetään myös sitten vertailtaessa eri lamppujen ja valaisinten valotehokkuutta, eli luumenta per wattiarvoa, joka on yleensä verrattavissa aika suoraan lampun tai valaisimen energiatehokkuuteen. Valotehokkuus eli luumenta per wattiarvo kertoo siis montako luumenta valoa lampusta tai valaisimesta saadaan ulos jokaista syötettyä sähkövattia kohde. Esimerkiksi halogeenilampun valotehokkuus on noin 15 luumenta per watti, energiansäästölampun noin 50 luumenta per wattia, LED-lampun noin 70 luumenta per watti. Valotehokkuuksista puhuttaessa on kuitenkin tärkeää aina huomata, että puhutaanko pelkän lampun vai koko valasimen valotehokkuudesta. No, seuraava valosuure on sitten valovoima, jonka yksikkö on kandela. Kun lamppu asennetaan valasimeen, niin sen jälkeen se valo lähtee siitä suunnattuna jonnekin suuntaan, ja valovoimalla kuvataan siis valasimesta tiettyyn avaruuskulmaan, eli steradiaaniin lähtevät luumenet.
Et yksinkertaistettuna kandela on siis valaisimesta yhteen tiettyyn pisteeseen tai kulmaväliin lähtevä luumen määrä. Kandeloihin törmää esimerkiksi valaisinten heijastindokumenteissa ja sitten spottilampujen ja nykyään myös taskulampujen teknisissä tiedoissa. No, kolmas valosuure sitten on valaistusvoimakkuus eli luksit. Eli kun valo lähtee valaisimesta kohti työtasoa, niin osahan siitä tulee työtasolle suoraan ja osa heijastuu seinien ja kattojen ja muiden pintojen kautta. Ja luksiarvolla kuvataan lopputuotteena jollekin pinnalle saapuvan valovirran määrä, eli luksi on yhtä kuin luumenta per neliömetri. Luksi on siinä mielessä tärkeä valosuure, että nykyään oikeastaan kaikki meidän valon määrällinen suunnittelu tiloissa perustuu lukseihin. Että kaikki valaistussuunnittelustandardit ja ohjeet oikeastaan määrittelee eri työtasoille erilaisia luksivaatimuksia, luksimääriä. Ja senpä takia tuota valaistusvoimakkuutta käsitellään vielä seuraavallakin kalvolla vähän lisää. No, viimeinen tässä esiteltävä valosuure on sitten luminanssi eli pintakirkkaus. Eli kun toi valo lähtee tuolta valaisimesta ja saapuu tuolle jollekin pinnalle, niin osahan tuosta valosta absorboituu pintaa ja osa sitten heijastuu pinnasta takaisinpäin. Ja heijastuva valo on yhtä kuin luminanssi. Ja toi luminanssi määritellään arvolla kandelaa per neliömetri, eli neliömetrin pinnasta tiettyyn avaruuskulmaan lähtevät luumenet. Osittainhan tässä käytetään kandeloita varmaan siitäkin syystä, ettei arvoa sekoitettaisi luksiarvoon. Koska ihminen näkee ainoastaan tuon pinnasta heijastuvan valon, niin luminanssi on ainoa valosuure, joka oikeasti nähdään. Et ihmisen näköhän perustuu täysin kontrastien eli luminanssierojen hahmottamiseen. Sisävalaistuksen suunnittelussa näitä luminanssiarvoja ei kuitenkaan suoranaisesti suunnitella tai määritellä millään raja-arvoilla, vaan meillä on muita mittareita, millä me hallitaan, että tiloihin ei tule liian suuria esimerkiksi luminanssieroja, jotka häikäisee. Tällä kalvolla on nyt sitten esitelty vielä erikseen nämä äsken läpikäydyt valosuureet tällä taulukkona, mutta tässä kohtaa näitä ei enää käydä sen kummemmin uudelleen läpi. Mennään eteenpäin. Tarkastellaan nyt sitten vielä vähän paremmin tätä valaistusvoimakkuutta eli lukseja. Valaistusvoimakkuudella eli lukseella esitetään siis pinnalle saapuvan valovirran määrä ja toi kuva tuossa havainnollistaa kyllä hyvin luksin käsitettä. Valo lähtee sieltä valonlähteestä ja valaisimesta, niin osa siitä osuu suoraan työpinnalle ja osa heijastelee työpinnalle seiniä ja muiden pintojen kautta. Ja lopputuotteena siihen jollekin pinnalle saapuva valovirran määrä on sitten yhtä kuin luksit. Ja luksi on siis sama asia kuin luumenta per neliömetri. Valaistusvoimakkuus on siinä mielessä tärkeä valosuure, että se on nykyään eri standardeissa ja ohjeistuksissa oikeastaan aina se valon määrällisen suunnittelun peruslähtökohta. Eli esimerkiksi sisätyöpaikkojen valaistusstandardi määrittelee erilaisia luksivaatimuksia eri työtehtäviin tarkoitetuille työpisteille. No, minkälaisia luksimääriä me sitten ylipäätään yleensä nähdään, minkälaisissa luksimäärissä me kyetään näkemään, niin ihmissilmä sopeutuu hyvin laajaan luksivaihteluun. Me nähdään jotenkuten jo täyden kuun 0,25 luksin valossa, kun ollaan siellä ulkona riittävän pitkään. Ja kirkkaana kesäpäivänä, kun ulkona voi olla jopa 100 000 luksia, niin sielläkin me nähdään niin, ettei häikäse. Silmän sopeutuminen valoon on lisäksi sellaista, että kun valo on vähän, riittää jo pienikin valon määrän lisäys tuottaan semmoisen havaittavan valoisuuseron, kun taas korkeissa valaistusvoimakkuuksissa valoa pitää lisätä tosi paljon, että me huomataan mitään eroa siinä valon määrässä. Tätä voi havainnollistaa esimerkiksi tulitikulla. Kun te sytytätte tulitikun yöllä jossain pimeässä, niin te huomaatte heti näkevänne paljon paremmin. Sitä tulitikusta oikeasti tulee valoa. Mutta kun te menette sytyttämään sen tuolla ulkona keskellä kirkasta päivää, niin hyvä, jos te näette edes, että se tulitikku palaa.
No toi silmän erilainen sopeutuminen luksimäärien kasvaa, se on huomioitu esimerkiksi sisätyöpaikkojen valaistusstandardissa siten, että kun meillä on tässä standardissa olemassa tällainen taulukko, millä välillä eri luksiohjeistukset ylipäätään eri työpisteille määritellään, millä portaikolla hypitään, niin tästä taulukosta, minkä tässä näette tässä kuvassa, niin huomaatte, että toi eri luksien väli, luksiportaiden väli kasvaa mitä suurempiin luksitasoihin mennään. Ja nimenomaan tämä standardin taulukko on tehty niin, että tähän on aina laitettu pienin väli, joka havaitaan. Että havaitaan selkeä muutosnäkö aistimuksessa. Ja tässä on nyt lukseja siis 20 luksista 5000 luksiin, mutta tyypillisesti sisätyöpaikoilla luksit ehkä vaihtelee siinä 100 luksin ja 1000 luksin välillä, että tuommoinen 100 luksin valaistusvaatimus, valotasovaatimus, niin se on yleensä voisi olla joku toisarvoinen käytävä tai kellarikomero, kun sitten taas joku 1000 luksia ja useimmiten joku hieno mekaniikkatila, tarkkuustyötila. Sellainen tyypillinen toimistotyöpisteen luksivaatimus on 500 luksia. Kotona sitten taas nuo luksit jää hyvin usein alle 100 luksin, eli kotona on yleensä todella huonosti valoa, ja se johtuu osittain siitä, että kotivalaistuksen suunnitteluun ei ole olemassa mitään määräyksiä tai standardeja, että sitä yleensä tosi huonosti suunnitellaan. Virallisten valosuureiden lisäksi on olemassa muutamia muita termejä ja mittareita, joita on hyvä tuntea, kun puhutaan valosta ja valon laadusta. Ja yksi sellainen termi tai mittari on värintoisto. Värintoistohan on hyvin oleellinen osa laadukasta valaistusta ja toisaalta sen tarpeeton parantaminen vaikuttaa energiatehokkuuteen aina negatiivisesti. Nykyään lamppuja ja valaisimia on saatavilla kaiken tasoisilla värintoisto-ominaisuuksilla, jolloin onkin tärkeää nimenomaan tuntea se värintoiston merkintätapa. Värintoiston indeksi eli RA-indeksi tai CRI eli Color Rendering Index on luku, joka esittää sen valonlähteen värintoistokyvyn 0-100%. Ja 100% värintoistajia ei nykyisistä valonlähteistä ole enää kuin halogeenilampulla. Tai halogeenilamppu ja sitten toisaalta myös päivänvalo. Kaikilla muilla valonlähteillä värintoistoindeksi on alle 100. Ja mistä se värintoistoindeksi löytyy, niin se löytyy lamppupaketin kyljestä, valasimen teknisistä tiedoista tai itse lampusta. Värintoisto ilmoitetaan hyvin usein 10 yksikön tarkkuudella, tai siis sillä lailla, että värintoisto on yli 60, mutta alle 70, yli 70, mutta alle 80, ja niin edelleen. Tämä esitystapa näkyy myös tuossa oikealla olevan loistelampun tyyppimerkinnässä. Eli tuolla tehotiedon perässä olevan kolmenumeroisen numerosarjan ensimmäinen numero 8 kertoo, että tuon loistelampun värintoisto on yli 80, mutta alle 90. Tämä tarkkuustieto riittää meille yleensä tämä 10 pykälän tarkkuustieto myös suunnittelua ajatellen, koska standardikin määrittelee aina vaan, että pitää olla yli jotain 10. Yleisesti ottaen värintoistoindeksiltään 80 ja 90 välissä olevat lamput on nykyään käytetyimpiä sisätilojen valaistuksessa, koska niiden värintoisto on jo todella hyvä ja energiatehokkuus säilyy silti järkevällä tasolla. Tällä kalvolla on nyt esitetty vielä standardin mukainen määritelmä valon niin kuin värintoistoindeksille ja sitten tälle värintoisto-ominaisuudelle, mutta meidän ei ole tässä kohtaa tarvetta lähteä tätä sen kummemmin käymään nyt läpi. Värintoistoindeksin lisäksi tärkeä termi tuntee on värilämpötila. Värilämpötilalle ei juurikaan ole vaatimuksia standardissa eikä se suoranaisesti vaikuta valaistuksen energiatehokkuuteen, mutta tilan tuntuu ja valaistuksen luonteeseen sillä on merkittävä vaikutus.
Lisäksi tässä kohtaa on hyvä mainita, että ledien kohdalla itse asiassa saman ledin kylmemmän valkoisella versiolla on aina parempi energiatehokkuus, mutta huonompi värintoisto kuin lämpimämmän valkoisella versiolla. Tämä valon värilämpötila ja energiatehokkuuden suhde pätee tässä mielessä kuitenkin vain ledillä, ei muilla valonlähteillä. Mut palataan takaisin värilämpötilan määrittelyyn. Värilämpötila esitetään kelvinasteella ja mitä korkeampi asteluku on, sitä kylmemmän eli sinisemmän sävystä valoa valonlähde tuottaa. Tyypillisesti valonlähteiden värilämpötilat vaihtelee hehkulampun hyvin lämpimästä 2700 kelvinin valosta tuonne päivän valolamppujen sinivalkoiseen 6500 kelvinin valoon. Vieläkin lämpöisempiä ja kylmempiä valonlähteitä on saatavilla, mutta tämä 2700-6500 kelvinin on se tyypillinen haarukka. Valaistustandardin määritelmän mukaan lämpimän valkoisia valonlähteitä on alle 3000 kelvinin lamput, neutraalin valkoisia valonlähteitä välillä 3300-5300 kelviniä ja yli 5300 kelvinin valonlähteet on sitten kylmäsävyisiä. Tämä on kuitenkin vain standardin määritelmä ja valmistajilla onkin paljon omia kuvauksia ja nimityksiä eri väreille ja värilämpötiloille. Nykyään melko usein valmistajat määrittelee vielä esimerkiksi 3500 kelvinin valonlähteen lämmin sävyiseksi. Valonlähteen tai valasimen värilämpötilahan löytyy itse sitä lampusta tai lamppu- tai valasinpakkauksesta. Ja jos lamppua mietitään, niin tuossa oikealla olevassa kuvassa on esitetty taas toi loistelampun kyljessä oleva tyyppimerkintä, ja siitähän me löydetään myös värilämpötila. Eli tuossa tehotiedon perässä olevasta kolminumeroisesta numerosarjasta, niin toi ensimmäinen numerohan on tosiaan toi värintoiston merkintä, yli 80% tässä tapauksessa, ja sitten noin kaksi jälkimmäistä numeroa, 3-0, kertoo värilämpötilan 1000-luvun kaksi ensimmäistä numeroa, eli tässä tapauksessa 3-0 eli 3000 kelvinin loistelamppu. Valon värin valittamisesta ei tässä esityksessä puhuta sen enempää, koska siihen liittyy paljon asioita ja toisaalta se on myös yksilöllistä, miten valon väri koetaan, mutta yhtenä sellaisena ohjesääntönä kuitenkin voitaisiin pitää esimerkiksi sitä, että yleensä pienillä valaistusvoimakkuuksilla suuri osa ihmisistä kokee lämpimämmät valonvärit luonnollisina ja suurilla valaistusvoimakkuuksilla sitten kylmemmät. Eli tämä logiikka tulee jälleen luonnosta. Me ollaan totuttu, että kun valo on vähän, se on lämpimän sävystä ja kun sitä on paljon, se on kylmemmän sävystä. No, tällä kalvolla on sitten vielä esitetty toi standardin määritelmä eri värilämpötiloille ja niiden värivaikutelmille. Mutta niin kuin sanottu, niin tämä on vain standardin määritelmä ja monilla valmistajilla on siis vielä ihan omia määrittelyitään eri väriselle valolle. Ja tätä ei nyt sen kummemmin tässä enää katella. Mennään eteenpäin. Viimeisenä esimerkkinä vielä värilämpötilaan liittyen, niin meillä on tässä jo toi aiemmin kerrottu asia, että tässä on esitetty sitä, että miten ledillä aina värilämpötila ja värintoisto ja samalla sitten myös energiatehokkuus on kytköksissä toisiinsa. Kun ledin värilämpötilaa muutetaan lämpimämmäksi, niin se värintoisto paranee, niin kuin tässä näette, ja se värintoisto nimenomaan paranee punaisten värien osalta. Ja samalla kuitenkin sitten energiatehokkuus putoaa. Että riippuen siitä, että minkä väristä LED-valoa halutaan käyttää, minkälaista värintoistoa vaaditaan, ja toisaalta miten energiatehokkuus huomioidaan, niin LEDin kohdalla kannattaa olla aina aika tarkkana, että minkä värisiä LED-valoja valitsee, varsinkin jos haluaa valaista jotain tiloja, joissa on punaisia pintoja tai kalusteita tai muuta vastaavaa. Nyt kun on muuten käyty valoja, näkeminen ja valosuureet oikeastansa läpi, niin tarkastellaan vielä lopuksi pikkusen ikääntymisen vaikutuksia näkemiseen. Miksi on niin tärkeä asia, että se otetaan erikseen, niin oikeastaan syitä on se, että meidän ensinnäkin valon tarve kasvaa todella paljon, kun me ikäännytään. Ja jos me katsotaan vaikka noita valaistussuunnittelustandardeja, niin ne on tehty sellaisen 30-vuotiaan perusterveen näkijän tarpeita ajatellen. Eli ne ei huomioi välttämättä
ikääntyneitä näkijöitä ja ikääntyneiden näkijöiden näköympäristöjä. Niitä merkittävimpiä iän tuomia muutoksia näkemiseen on ensinnäkin se merkittävä valontarpeen kasvu, mutta samalla sitten myös paheneva häikäisyherkkyys. Eli vanhempana me tarvitaan enemmän valoa, mutta se myös häikäisee meitä herkemmin. Tutkimuksesta riippuen valontarve voi 60-vuotiaalla näkijällä olla 3-8-kertainen verrattuna parikymppiseen näkijään. No, mistä se valontarpeen kasvu sitten johtuu? Se johtuu kahdesta tekijästä. Ensinnäkin meidän pupilli pienenee koko meidän eliniän ajan, eli toi aukko tuossa silmässä, mistä valo pääsee tuonne silmän perälle, niin se pienenee koko ajan. Siitä pääsee vähemmän valoa läpi. Ja toisaalta sitten myös toi meidän silmän linssi, eli mykiö, se kasvaa koko meidän eliniän ajan niin, että se samenee, kellastuu ja samenee, jolloin siitä pääsee vähemmän valoa läpi. No, tämä pupillin pieneneminen ja mykiön samentuminen vaikuttaa myös siihen, että meidän kaikki valosopeutuminen, valomukautuminen, ylipäätään kohdentaminen, hämäränäkeminen, kaikki näkemisen ominaisuudet heikkenee iän myötä. Ja parhaiten me niitä ikääntyneitäkin näkijöitä sitten huomioidaan hyvällä valaistuksella. Vielä ehkä paremmin suunnitellulla valaistuksella kuin niin kuin muiden nuorempien käyttäjien tiloja. Tässä koko esityksen viimeisellä kalvolla on vielä kuvana esitetty tuota asiaa, mitä tuossa edellisellä kalvolla jo juttelin, eli sitä valon tarpeen kasvua, kuinka merkittävästi se kasvaa, kun meille ikävuosia tulee lisää. Tässä kuvassa on siis tutkimuksiin perustuva käyrä siitä, että paljonko valoa suurin piirtein tarvitaan, että nähdään tehdä jotain lukutehtävää yhtä hyvin. Ja täältä kun katsotaan vaikka, että 20-vuotias näkijä nyt on tarvinnut valoa tässä tutkimuksessa jonkun määrän 2, että se on nähnyt lukee riittävän hyvin, niin 60-vuotias näkijä siinä samassa tilanteessa on vaatinut 12 suhteellisesti valoa arvolla 12, ja tässäkin siis valon tarpeen kasvu 60-vuotiaaseen näkijään on ollut 6-kertainen. Mutta se oli tosiaan tämän esityksen viimeinen asia. Kiitoksia kaikille ja jatketaan sitten valaistuksen energiatehokkuudesta seuraavassa esityksessä.